Tiesit sä hei, että sunnuntaina alkaa kesäaika? Se tarkoittaa siis jäätelötötteröitä, aurinkoa, valoa ja lämpöä. Mahtavaa! Wow! Oitsi. Entä jos ei se tuukaan? Entä jos ei se alakkaa? Mä en kyllä jaksa. Vai jaksaks mä? No. Joka tapauksessa. Hurraa, hurraa, hurraa sille, että kesäaika alkaa. Tuli sit lämmintä tai ei.